miten saadaan justiinsa katteet kohdilleen ja mikä on niin kuin meille kannattavaa toimintaa ja mikä on sitten vaan niitä lillukanvarsia. Kyllä mä jo odotin numerot niin kuin faktoja, joiden perusteella on sitten helpompi tehdä itsekin niitä päätöksiä, että miten sitten jatketaan eteenpäin. Ja numerot ei ole ollut semmoinen missään nimessä mun ehkä ystävä tai vahvuus, niin nyt ne niin kuin, tietyllä tapaa sitten tuli lähestyttävämmiksi, koska ne oli paljon selkeämpiä, että ne ei ollut vain sarjan numeroita, vaan mulle niin oikeasti selitettiin, että mitä se numero on ja mitä se tarkoittaa ja missä kaikessa se näkyy, että se numero on nyt tämä ja mitä sen pitäisi olla tai jos se on ok näin. Kyllä. No musta se oli ihan älyttömän mielenkiintoinen, koska niin kuin sanottu, kun nämä numerot ei ole ollut se mun varsinainen niin kuin intohimoni, niin ihan eri lailla kyllä innostuin, nyt täytyy myöntää niistä numeroistakin ja sitten sitä niin kuin ymmärrystä ja sitä lisätietoa jotenkin haluan niin kuin vielä enemmän nyt saada selville, että ehkä päällimmäisenä tuli se semmoinen innostus, että mä oon aina jotenkin kokenut, että mä oon koirankouluttaja ja niin kuin koirakouluyrittäjä, mutta nyt tuntuu, että myös se ihan puhtaasti yrittäminen ja yrittäjyys, niin se nousi ihan uudelle niin kuin tasolle jotenkin mun omassa ajattelussa ja ehkä jopa niin kuin vähän arvomaailmassakin, että mä oon ehkä ajatellut tähän, että se on vähän niin kuin välttämätön paha siellä taustalla, kun tätä hommaa ei muuten oikein voi tehdä. Tulkitsenko oikein, että sellainen yrittäjäidentiteetti on vahvistunut? Että mä oon, joo, tosi ja se myöskin se semmoinen niin kuin, ylpeys tai halu, että en mä niin kuin muuta haluaisikaan kuin olla se yrittäjä. Hinnoitteluun on tehnyt ihan selkeitä muutoksia, mitä on ehkä tavallaan tullut itse pidettyä vuosikausia yllä semmoisia, että enemmän ehkä tunnepitoisia ratkaisuja, niin sit niitä nyt vähitellen sitten karsinut pois, että jos ne oikeasti vaan työllistää ja se hyöty niistä on aika minimaalinen, niin onko siinä sitten järkeä. Niin niitä on nyt vaan sitten pikkuhiljaa tässä jättänyt pois. Sitten toisaalta sitä kulurakennetta miettinyt kanssa vielä vähän erilainen. Koirakouluyrittäjänä niin ne tilat on hirmu tärkeät, niin sitten täytyy miettiä se, että koska ne on myös kalliita, niin että mikä on sitten se semmoinen kultainen keskitie. Älyttömän helppoa. Mähän on siis tosi tommonen teknisesti täysin lahjaton ihminen, eli mulla jo tietokoneen käyttö on iso suoritus per päivä. Ja ne tiedot kaikki, niin sai kyllä tosi helposti sitten kirjanpitäjältä sain apuja ja sitten niin kuin kannustan kyllä mukaan, että ihan hurjasti oppii myös itsestään siinä prosessissa.